Eikä mitään. Täällä on ihan hiljaa. Ei saa kattoo varmaan toisiaallekaan. Kaikkea sitä nyt joutuukin. No kyllä, jos tosta täytyy tulla yli. No tää on ihan normaalia meillä. Housus repee lopullisesti. No se onnistuu, niin sitten pitää ottaa alusta, ihan alusta kaikki. Eli aluksi kokeillaan, että nouseeko se. Jos ei nouse, niin sen jälkeen mä laitan käden. Sari laittaa oikean käden, oikea käsi, vasen käsi, vasen ja vasen pois ja oikea pois ja oikea sitten taas. Nousi ylös. Noniin, aloitetaan. No niin. No avutonta, Sari ei edes yritä nostaa. Mitä? Tuntuu vain Mikä? käsi täällä näin, mutta ei mitään No nostaa. mitä yritinhän mä nostaa? Mutta kun sitten tuntuu ihan makaronilta. Vähän nousiksi se. Se paitsi käsi, jos osuu muhun käteen. Ai. No. Se sähkö kalkas siinä varmaan. Ai. Sari on Ei niin Yrittäkää oikeesti nostaa, niin se on. Sormus näin. Yrittäkää oikeesti. Noniin. No joo on. Oletko sanoa, että se onnistuu? Katsotaan kamerasta, kuka siellä nosti eniten.